Meinaa vähän iskiä olla. Pakkaista. Nyt on ikkunat pesty, niin ei oo niin ryytteessä. Tuolta ei lähtenyt kyllä harjalla sitä kokkelimeltä, onko se vaihtaa. Onko se vaan tuota kakkaa vai ei se ollut. Oho. Mä panin pikkupuolelle nytten kokkeisiin. Vähän enemmän kierrätyksi. Katsotaan. Onko tämä vähän mieleisempi? Mieleisempi en usko, niinpä se siitä parantaa. Suoppat nää. Mennäänkö tämä semmoseksi nykiväksi niinkö joku yhden piirin tuota kotitarvekampanja. Lähinnä sen takia, että se tuntuu noita karoja jumittava. Vivut niin saatana jääkät oli, kun isolla puolella pyörittiin. Ei tämä kummento. Vielä aina, katsotaanko se vähän lämpiä. Minä tossa jo vähän aikaisemmin lämmittelin, piti ootastella. Oho. Onhan se tämmönen ihme rekka. Sitten kun kyynärnojat otettu pois, tätä minä en kans ymmärrä. Tässä olisi vähäkään edes tukkia. Vähänkään edes tukee. Oi saa. Painuko sen mukaan tuo tukijalka sen verran tuonne valliin, että se rupee remuaamaan ja rynksyttelee. Minä ajattelin, että jousetta minä kyllä laskin alas. Tänään on ollut semmonen aika kuivakka päivä. Käännyt tuolla 14 ja 20 asteen välillä oseilannut tuota aamulla nyt pakkanen. Voi kauhean. Pitääkö tuo käydä panemassa isolle puolelle? Tämä on kyllä niin. Tämä on just niinkö yhden piirin vehkelä lasta. Samanlainen repiä ja rynkyttä. Ei niinkö mikään liike ei pelaa. Digimaikka. Ugh.
laittaa tuota... No aamulla vei jo yhden tukkikuorman tuu. Tahalli. Ja toinen, ja sitten käyvät tuota Oulun kuorman tekaisemassa ja huomenna aamuna Ouluun lähteä sitten. Lähtekää mä sielläkin. Tämähän nyt niinkö sen videon jälkeen niin tuota... 1, 2, 3, 4 kuorma kun nämä on. Vähän on niinku saanut tuntumaan ja semmosia, että mitä pitää osata ennakoida. Minkä liikkeen se saattaa ehkä mahdollisesti seuraavaksi tehdä. Tänne ajetaan kaania tuota halliin sulaamaan. Alkaa tuota keräilemään kamaat siitä pois, nosturi irrotella. Sitten oma kärry on kans tuota viiä sulaamaan, niin tää siihen se aisa sinimukka vaihtaa. Että se kerran sullaa. Ja... Niin eipä siinä oikeastaan muuta tarvitse tehdä. Niin no jaa, vilikulle pitää vastukset laittaa. Tämän perään kun löydin, se vaan vilikuttaa ja väläkyttää. Kaikki vilikut alkaa vilikuttamaan. Niin saavi tämän perään lata ottaa itselle sen perään. Saanut pitää sitä niin sanotusti uudesta asti, hyvä vähän se. Ja se on paljon paremmin vettäkin kuin tämä kärry. Paljon vakkaamisen ei ole keikuja heitä. Ja siinä toimii se vaaka, kärryvaaka homma. Oho. No. Niin minä laitan, niin mä tuun. Niin sanottu roikku kohdalla. Tämä nuoto. Reunahan. Niin se tuli tuostakin kyllä semmonen rokkooran, että ei onnistu. No se vähän menee siinä kuopassa tuu. Tuliko tässä syöntyä vähän niinkö kärrypuitakin? No. Elevät eikä tämä lavukka tämä pino. Tää on katsottu eilisestä lähtien, että ei siinä ole kuin 3 kuormaa. Minä en kolmatta tästä ota. Alkaa olla siinä.
antaa vähän signaalia, kouraa vähän pyörittämään. Vähän joutummin tuota tulee. Siinä oli tuota kommentteja tullut kovasti, ei ole kaikkiin kerennyt vastaamaan. Osa menee ohikin, kun se ei tule aina ilmoitukset perille. Ja katsomiskertoja on tullut hyvin älyttömästi kiitoksia. Ja tillaajia tullut viikon aikana. Melko lailla 100. Se on kyllä erinomaisesti. Eihän tässä voi muuta kuin parantaa vain. No. Tää oli painava tuutus. Ei saatana myöskään tukin jalan pelottaa tuonne pyörään, että kun oli liukkalla polanteen. Jutun kirjoitushetkellä niin Pipon voittanut henkilö ei ole vielä ottanut yhteyttä, eikä se ole nähnyt kommenttia, että mikä se Mikko, en muista ulukkoa, mikä se Mikko Kotala, kun se oli se nimi. Mikko Kotala 9 jotta oli se nimi siinä, niin. Laitapa se sähköpostiin, minä tupehonttas@gmail.com, niin yhteystie, mut olet voittanut kanavan Pipoon. Tämän viikon live on vähän epäselvä, jos se tulee se nosturilaitto homma, niin se on tuota, voi olla, että se menee perjantai-ilta. Ei kerkiä eikä välttämättä jaksa enää alkaa liveä pitämään. Lauantaina oli sitten tuota, no sitä en vielä tiedä lähenkö, mutta tuota, oli meillä jouluruokahomma työporukalla, niin ei ainakaan lauantai-iltana tuli liveä piettyä. Katsotaan. Teillähän on luonnollisesti ilmoitukset päällä. Niin hyvinkin lyhyellä varoitusajalla olette kahtomassa. Eikö vain? Laita vähän laahahtus. La,
Niin, nythän eletään tuota tiistai. Aamupäivä, olisiko se... Tämähän tuo oskello. 10:30 hujakoitakohan tuo on. Kumminpäin, menisikö ne takaperosena tuu? Siin. Tuo tuu. No! Ei ollut tarkoitus kaikkia puuttua. Nämä tuuhun tuota. Oli niin paksu, paksu takatyvi tuossa. Meneppä nyt siihen. Minähän maanantaa-aamuna tuota nostin sängyn pystyyn tuosta. Ja nythän siihen saapi tuota tilaa, että ei tarvi tuota mahaa vettää sisään, kun käsi käypi kello 6 kohdalla tuossa ratissa, kun pyörittää rattia. Siinähän on tuota... On tilat niinku autossa konsanaan nytte. Tästä sänkyä vähän muokata, niitä on kuulemma muutkin on muokkaalleet sitä sänkyä, että ne on leikannut sitä sängyn takkaa se vähän sitä sängyn kulumaa pois, ja sitä tarvii paljon sitä ottaa. Että saavi tuota se leikanojan kunnolla taaksepäin. Ei tarvi istua niin kirkon penkissä selkä suoraan. Mistä mä otan tuosta? No, se on ollut äskettäin hyvää, nousi liikkaa. Pannaanpa takaisin se sitten tuo. Menisikö se tuo toisinpäin? No, tuosta... Nuo pätkät. Valtavia alla. Passasko nämä? Passaa vaan, ne tuon keskelle vielä yksi. No, nythän se on. On semmonen, että ne ketjujen alla pyssyy. No niinkö tarttu tuolta tuo yksi? Ei se tarttu. Oho,
levittikö se sääkättä, kun on Mersussa kaikki jarrut sutissa, niin se tota... pomppaa nuo jouset sitten yhtäkkiä 10 senttiä ylöspäin. Tuntuu, että hajoaa koko vehe. Tässä kärryssä vähän nämä etunivun pankot on pikkusen liian niin tällä etupäässä, taisi olla vähän taaempana aavistuksen verran. Tämä ei, tässä ei aika pitkiä osa näistä tukkeista, niin tänne nämä pohjalliset laittaa sitten niin pirun pitkälle tänne ettei, että tuota purkukone kun ottaa tuon viin, kun se ottaa kahdessa erässä tuon nipun, niin ei keikkaan nuo alimmaiset puut sitten pysty, niin ne herkästi puunpäät ottaa tuonne runkopalakin väliin jonnekin kiinni. Se on joku ilmasäiliöllä jäässä. Yrittänyt tuon pohjallisen tehdä, että tyveet olis kutakuun suuri osa niin eteenpäin, että se pysyisi vähän niin tasapainossa. Tuosta pannaan oikein tyvi kourallinen tuo. No. Siitä tyviä etten. Tulee tuota. Vähän etupainoinen nippu, niin ne pysyy kourassa. Mistä minä otan tuosta vaikka? Hengissä säilyy. Hengissä pysymisen taistoa tämä, että saapii vaan puut kyyttiin. Toinen mikki on tuolla ulkona, saa nähdä kun se ottaa tuota häiriin, kun minä panin tuohon nosturitelineen päälle sen. Taattaa niin mahto suhista nuo lohkot, että kuuluuko tätä mitään. Sitten kun on samalla kanavalla nytten nuo mikit vielä, niin sitä ei pysty poistamaan sitä toisen mikin ääntä. Katsotaan mitä tästä tulee. Ei
jos se eri kanavalle laittaa, niin se kävi niin sillä, oliko se ensimmäinen video, kun minä tein näillä mikkeillä, niin se kuuluu vaan toisessa korvassa se ääni. Tuli mono ääni. Niin ja se oli kesällä se yksi video, niin minä päivitin tuon mikkisarjan. Käytin tietokoneessa kiinni, niin tuli päivitykset siihen. Sehän nollasi silloin, niin se meni silloin kahdelle eri kanavalle se vastaanotin. Mä en kuulunut silloin kakku toisesta korvasta vaan ääni. Katoanko menee vähän huuruun tuo ikkuna, käy vähän aikaa ravolla tuota ovea. Lähtee pois tuo huuru. Nyt se vissiä. Häipy siitä sen verran, että näkee taas. Niin hiki tulee tässä, kun hämmentää. Tämä tuolta niin ei jättu. Niin sanotut hännät tänne. No! Pörkele, kun oli jäätynyt kiinni tuonne lumpu. Pyörähtää tuo pino tietenkin tuosta, kun kaivon niin pystyy jyrkäksi tuo. Tipuppa koivun päkkä siellä. No. Teille tuo jäätä näyttämään. Tää meni lyhkäiseksi tässä, kun vähän poltuutu. Lyhykäiseksi. Leikkeen tuli semmonen luonnollinen päällinen siihen, ei ihan. Lähellä oli, mutta ei ihan. Noin tuolta tuo. Latva tukki tuo. Näkyy tuommoinen kiilamainen reikä jää. Olisiko tuo semmoista ohutta, oikein ohutta? Olisiko tuo tarpeeksi ohut tuosta? Tuo taitaa olla vielä ohuempi. Saahan se siihen. Nyt se alakas olla.
Sievästi, että se ei vahingossakaan mihinkään lokaasujen nurkkaan tartu. No, siinäpä se on. Kaikkineensa. Otetaanpa tuolta nuo muutamat tukit, niin ei jää totella juu. Nostetaan tuonne päähän. Ja pian siinä kyllä ne varmaan kuorma on minä. Eessäpää on vielä pikkutukki, että jos ne ei tuota... Jos ei tuota... Näistä tukkuorma, niin laittaa pikkutukkia vie vitoselle sahalle sitten, niin sinne pysy. No perkele siihen, kun tartut nyt. On siinä kuorma komiasti. Noin. Se alaspäin pelaa tukijalaka toisella pullolla. Ei nosta ylös. Oho, sehän paukasi saatan. Eiku vinkasi. Kätiin. Tässä ainakin on pittuutta kiristäjän kättingissä. Ei siitä jää ainakaan kiinni. Annaan tuokin tuolta nokimmaisesta. Helvetti kun puolen väliin asti nippua yltä. Mä olen siinä. Mieterit nousen. Pikkusen on kuurottunut. Mersun keula. Täys lohti. Enpä minä et oo käyttänytkään paljon. On nätti liraattaa vähän nuo ihmisen. Tuossa ei niinkö peruutus. Peruutuskääntöpaikka on tuossa. Ja vähän on nousua siinä, niin siinäkö hierautaan tuota siinä risteyksessä. Semmosiin kun niitä turraattelen. Semmosiin paikkoihin, joita turraattelen noita hiekkoja, niin ei tarvitse tyhjää satana kaivatella. Näytät lamput puhuttat. Ui, saa! Mikä siinä oli? Tukijalan painaama oli tuossa. No. Miksi se estu? Miksi se ei satu? Saisiko napin pitkäs olla vähän pitempi tuolla alla? Pikkusen on liian lyhyt tälleen talavimalliin hanskoon tuon. Ei okei. Okay. No. Tuo minä näkyy.
No, vähän pitempi se on. Ja eri mallinen, että se ei jos niin lähellä tuota pankon runkoa tullut. Nappi. No hyvä näissä on kiristysvuoro. Herranen aika. Näin Lakson puolesta puhujana, niin voi sanoa, että parempi jopa. Ja onkin parempi. No, missä se? No, Mikko. Onkohan tästä virta loppunut? On se varmaan loppujotus. Siinä paljon ollutkaan, en laittanut sitä tuota... Puseron rintaan kiinni, kun minä tätkin, että siinä on vähän virtaa, pannaan vähäksi aika ulkoääniä nauhoittamaan. Semmoinen. Siitä pumppulainen pois päältä. Ei muuta kuin jumalatonta kyyttiä saa. Tuo se kyllä rutisee ja retisee. Informatiooni. Se on aika lailla. Aika lailla. Joko täällä on päälliköllä kuorma päällä? Kyllä ne taitaa olla. Havukuituja tuosta lastasin. Tämä on tasa-aselle. Ne on tässä kyllä sorkeaa. Eikä sitten okereona aija, kun hän loppui jo tien laitettu.